Isät katsovat poikiaan. Sinä tiedäthän Veikko mun vierellä, mikä retkemme tänne toi. Ilomielimme riensimme sinne päin, missä yhteinen kutsu soi. Tapa tuttu jo tahtojen, nyt on hoidossa poikasten. Kun on vaaralle alttiina syntymämaa, kotiaskaret jäädä saa. Tervetuloa katsomaan Ilmavoimien reserviupseerikurssin 116 kurssivideota. Tämä video kertoo hauskoista ja mukavista kuin myös rankoista hetkistä kurssilla. Kurssiin on sisältynyt opiskelua paljon, mutta tämä video koostuu lähinnä muista kurssin tapahtumista. Ottakaa hyvä asento ja nauttikaa videosta. On suojaukseen ja viestin oppilaat saapunut tänne kauniiseen Rovaniemen talvimaisemaan JPO-harjoitukseen. Mitäs me tehdään täällä? Me ollaan seuraamassa täällä valmiiden kokelaiden toimintaa ja ottamassa opiksi sitten omaan työkalupakkiin täältä. Onks eka päivä ollut hauskaa? Kyllä on. Komea pakkaskeli ja paljon uutta opittua. Maapoveen saattaa veteraanin viimeiseen. Suomi on tänään sun. Kamuuttu! Joki sulle laulun toistaan. Muistoja se ei kukaan viedä voi. Suomi on tänään sun. Aina sun. Aina sun. No niin, Karsikas, kerroppas, mitä me ollaan tekemässä? Menossa syömään. Mitä me oltiin sitä ennen tekemässä? Oltiin vähän hyökkäämässä tossa ja amekeitten kaa tuolla. Aluksi oli suu, Huokka ja Jussi ja pohjoista lakeutta julmetusti. Mut kuka hullu tätä maata viljelee? Tervetuloa. Me ollaan lähdössä tonne Ansikkaheiton suuntaan hyökkäämään. Siellä on luultavasti vihollista vastassa ja niin Rankka sinne keissi. lähdetään nyt ja meikäläinen on kolmannessa ryhmässä, joka toimii reservinä tässä hyökkäyksessä. Sen jälkeen me levitetään joukkueen kiilaa. Ykkönen keskellä, kakkonen vasemmalla. Ja me huudetaan, et antaa tulla vaan. En mä pakkasta pelkää, ei se pysty mun korollaan. Vähän kaadutaan, mut aina noustaan uudestaan. Se on siunaus ja kirous, että synnyttiin Pohjolaan. Ei anna mun jäädä tähän yksin istumaan. Tee ihan mitä vaan. Mitä me ollaan tekemässä? No, meidän piti tulla hiihtämään, mä en tiedä mitä tää on, mutta ampumaradalle ollaan menossa. Osa hiihtää ja osa ei. On vähän vettä täällä, niin ei auto edes havuus tässä ennen. Tarvin tän hiljaisuuden.
niin, mitä ollaan tekemässä täällä? Me ollaan viemässä suunnistusrasteja ja oli oma valintainen tää, millä tänne kuljetaan ja me valittiin sitten kävellä tänne tämmössä polven mittaisessa umpihangessa. En tiedä oliko hyvä valinta, mutta rasti tuli laitettu. Mutta ei kai ikinä taida aikuiseksi olla, enkä sitä halua. Mä vain tahdon pitää hauskaa, mä en kai ikinä taida aikuiseksi kasvaa, enkä sitä halua. Mä vain kuljen pilke silmäkulmassa. Täksi yksi jää. Jokin koittaa sua täällä viivyttää. Luodin kestävää. Sydäntä ei oo vielä. Ekat 3 kilsaa hiihty, 40 kilsaa vielä jäljellä, se on eka tauko. Ja rapea keli, vähän vilpone. Nyt jengi vaihtaa vähän vaatteita, jos on tullut hiki. Ja jatketaan. Ai. Ja vain se mitä teet nyt on tärkeää. Hyvää yötä ja huomenta. Ehdit myöhemmin nukkua. Joo, nyt ollaan hiihty vähän yli 10 kilsaa, en oo varma kuinka paljon. Jälkeen on meno ihan jees, otettiin taas notski. Syödään vähän suklaata ja juodaan vettä ja jatketaan hetken päästä. Ei oo vielä oikein ketään hyytynyt tai paleltunut kuolia. Kaikella on hintansa, mut mikään ei oo vielä mahdotonta. Missä ollaan? No me tultiin tällä portterilla niin tänne Hallin lentokentällä, siellä on hieno FM Volvo tuli siitä vastaan ja nyt on täällä tarkoituksena käydä vähän hälypaikkoja kattelemassa ja suunnittelemassa ja sitten myös väistöpaikkoja ja sitten tukialueita käydään katsomassa ja suunnittelemassa ja sitten ensi viikolla olisi tähän Hallin tiedusteluun niin liittyvä sitten tämmönen soveltava osuus, missä sitten vähän simuloidaan sitä, mihin meidät koulutetaan, eli tilanneupseerin tehtäviin ja tukikohtamestarin tehtäviin, niin siihen sitten valmistellaan tätä. Näin. Suojauslinja. Tänään harjoitellut taistelun rakennetulla alueella. Aamupäivä tiedusteltu tai kohteen tiedustelua ollut tässä 4 partiossa ja nyt lounastauon jälkeen niin lähdetään sitten ihan käytännön sovellettuihin harjoituksiin paukkupatruunoiden kerran ja hyökättää kyseisen rakennuksen, mitä ollaan tiedusteltu koko aamupäivä ja toivottavasti voitetaan ja keli on mitä mahtavin. +2 astetta. Aika kykymä, mutta onneksi se vain kyky menee. Oikealle levittäkää! No, se on Lindström tässä terve ja ei muuta kuin aamu ja seuraavaan talvioon. Aamuja 2/24 niin pääsitte teki oikealle Johalle. Aamuja. Joha ei lopu koskaan. Lauluni laulan sulle, kun kesäyön aurinko laskee ja Pohjolan lempeät tuulet vastaan. Läpi yön lauluni sulle se kaikuu järveltä kaskeen ja Pohjolan lempeät tuulet vastaan. Viimeistä kertaa, herra oppilas! Mikä saa? Kurssi! Lomasää, herra oppilas! Näistä puhelina tulee kuuloposti perille, viestitys uhkar taivaalle. Tuova kuori muuta sisällä, jotta särkyvä ei oo mustaa valko.
paperilla niinku tää laulu sulle nauhalla kasetilla. Siinä vasta kysymys, ollako vai eikö olla? Helpottais jos arvottais se kolikolla.